Tervetuloa Tekniikkaparkin äärelle. Joku voisi väittää, että tämä vekotin tässä on vähän noin niin kuin ylilyöty elokuvalavaste tuolta vuosikymmenten takaa, mutta ei. Yllättäen tämä onkin aivan toimiva matkapuhelin. Mutta miksi ihmeessä ja mistä tässä on kyse? Tutkitaanpa sitä vähän tarkemmin. Tekniikkaparkki.fi. Tekniikkaparkin arkistoista löytyykin alkuperäistä unboxausmateriaalia vuosien takaa. Tässä siis Binatone The Brick-mallinen puhelin alkuperäisessä myyntipakkauksessaan. Ja lähdetäänpä sitten hiukan tutkimaan, että mitä tämä pakkaus oikein pitää sisällään. Siinä itse puhelin muovikuorissaan ja katsotaanpa hiukan tarkemmin. Kyllä se vaan tosiaan aika mielenkiintoisen muotoinen matkapuhelin todellakin on ja aika iso. Täällä sitten näitä lisää tarvikkeita vaaleanpunaisessa pakkauksessa. Pika-aloitusopas siinä ja täältä pakkauksen puolta sitten löytyy, no niin katsotaan, täällä on ainakin akku. Sekin on, niin kuin kuvasta näkyy, niin aika iso kokoinen, jopa akussa lukee merkintä XL, joten tästä pitäisi valmiustila-aikaa kyllä riittää varsin hyvin. Sitten USB-kaapeli, micro-USB-mallinen, kun kuitenkin vähän vanhemmasta laitteesta on kyse. Sitten hiukan lisää opaskirjasia useammalla eri kielellä ja täältä sitten pinkin laatikon sisällä pinkkilaatikko ja sielläpä on sitten varsinainen verkkovirtalaite, laturi, miksikä tätä voisikaan sanoa, ja toisen laatikon sisällä sitten lataustelakka. Eli tähän voi puhelimen täräyttää pöydälle pystyyn tähän telakkaan, ja sittenpä luuri saa latauksen ilman sen kummempia kaapelin kytkentöjä. Tuolta takaahan löytyy micro USB-liitin sitten, josta virta tulee sisään, ja muilta osin puhelin sitten tässä aika vakaasti seisoo, kunhan nuo pohjan liittimet sitten ottaa yhteen tuon lataustelakan kanssa. Sitten takaluukku auki ja siellä on toki sitten paikka SIM-kortille ja microSD-muistikortille ja sitten tietysti vielä tuo ison akun paikka tuolla kuoren sisässä. Ja näin akkua paikoilleen. Takakuori vielä takaisin paikoilleen ja sitten puhelin on jälleen valmiina käyttöön. Tuosta pitkä painallus virtanapista ja siitäpä sitä päästään sitten vauhtiin. You can check the data of connected ja niin edespäin. Jotain tämä laite tervehtii varsin isolla fontilla heti virtaa kytkettäessä. Näyttö on sisällöltään mun mielestä aika lailla retroa, eli karkeahkoa fonttia, mutta ja tietenkin tämä värien käyttö vielä on huomattavan hupaisaa, mutta mikäpä siinä ehkä tässä puhelimen suunnittelussa on menty tarkoituksella vähän överiksi. Mieluummin vähän liikaa kuin liian vähän. Ja täältä näitä toimintoja tosiaan näkee Bluetoothia myöten. Toimintoja laitteesta löytyy hauskuusosastolla muun muassa, no liekkö sitten tiedostojen hallinta niin hauskaa, mutta multimediaa, radiovastaanotinta ja pelejä sieltä löytyy. Ja no yksi peli, Snake tässä tapauksessa ja täältä sitten näyttää kun numeroita paukuttelee sisään puhelimeen, sieltä löytyy myös näitä eri profiilitoimintoja, eli siis soittoääniä sun muita ja asetuksia aikaa ja aluetta varten ja kuunnellaan hiukan näitä soittoääniä. Komiat on äänet tosiaan, ei käy kieltäminen ja nyt sitten vielä demonstroidaan tässä tuo lataustelakan käyttö, eli micro USB-kaapeli kiinni tuonne pöytätelakan takaosaan, noin.
telakka pöydälle ja puhelin sitten telakkaan. Tämän laitteen kummallisuudesta kertoo muun muassa se, että tämä on ensinnäkin aika jäätävän kokoinen. Tässä on erikseen tällainen antenni, ulkoinen antenni, mitä nyt ei kyllä kovin usein enää nykyään matkapuhelimessa näe. Sen lisäksi tämä toimii virtapankkina muille matkapuhelimille tai USB-lataaville laitteille. Ja sitten tämä on myös Bluetooth handsfree. Siis sillä tavalla, että sä voit yhdistää tähän jonkun muun matkapuhelimen ja käyttää tätä kaiuttimena ja mikrofonina. Siis siinä mielessä handsfree-laitteena. Aika kummallisia ominaisuuksia. Ja sen lisäksi kyllä tämä myöskin toimii 2G-verkon tavallisena matkapuhelimena, josta ne lyö SIM-kortin sisään. Lisäksi löytyy microSD-korttipaikka, toistaa MP3, näyttää JPG-kuvia ja sen lisäksi vielä sitten tässä löytyy taskulamppu tuolta päästä noin ja mitähän kaikkea muuta kummallista. Yhtä kaikki en kyllä heti keksi, että kenelle tämä laite nyt pohjimmiltaan oli suunniteltu silloin aikanaan, kun tämä julkaistiin. Pienen verkkotutkailun perusteella löysin tietoa, että noin vuonna 2014 tämä laite olisi ollut esillä ja markkinoilla. Siitähän nyt on melkein jo 10 vuotta aikaa, joten kehitys on ehtinyt kehittyä siinä välissä. Itse tämän ostin jostakin alelaarista, ellei muistini aivan petä, niin alle 10 eurolla silloin joskus. Eli aivan tällainen puhtaasti mielenkiinnosta tehty herätehankinta ja kieltämättä tämä on hiukan virneitä ja hupia kyllä tuonut tullessaan, kun tämän on tempaissut aina silloin tällöin esille pöytälaatikosta. Ja ehkä loppukevennyksenä vielä hiukan matopeliä. Tosta noin, peli käyntiin ja numeronäppäimillä voi matoa ohjata niin kuin tietysti asiaan kuuluu.